Oppitunti 1. Luonto ja villieläimet. Katsokaa tuota majesteettista sinihaikaraa. Se on upea. Tosiaankin. Ne ovat niin siroja lintuja, varsinkin soisissa altaissa kalastellessa. Minusta on kiehtovaa, miten ne metsästävät ruokaa. Kyllä. Ne ovat kärsivällisiä metsästäjiä, jotka odottavat täydellistä hetkeä iskeä. Tiesitkö, että näillä linnuilla on tärkeä rooli ekosysteemissä? Ehdottomasti. Ne auttavat hallitsemaan kalakantoja ja ylläpitämään tasapainoa. Ja se, mitä ne syövät, sulatetaan ravitsemaan täällä olevia kasveja. Aivan oikein. Luonnossa kaikki on yhteydessä toisiinsa. Rakastan sitä, miten jokaisella olennolla on oma roolinsa. Kyllä. Pienimmätkin hyönteiset edistävät ympäristön terveyttä. Hyönteisistä puheen ollen, huomasin lähistöllä lepattavan perhosia. Ne ovat kauniita. Ne auttavat myös pölyttämään kukkia. Luonto todellakin toimii harmoniassa. Niin on. Jokainen laji on selveytyäkseen riippuvainen muista. Onko sinulla suosikkilintua sinisorsan lisäksi? Rakastan värikkäitä kuningaskalastajia. Niiden eloisat värit ovat upeita. Kuningaskalastajat ovat ihastuttavia. Nautin niiden katselusta sukeltaessa kalojen perässä. Kyllä. Ne ovat uskomattoman taitavia saaliinsa nappaamisessa. Mietin, kuinka monta eri lintulajia tällä suojelualueella asuu. Niitä on luultavasti kymmeniä. Jokainen niistä lisää elämän monimuotoisuutta täällä. Se saa minut arvostamaan luontoa entistä enemmän. Todellakin. Ulkona vietetty aika auttaa meitä luomaan yhteyden ympäristöön. Pitäisikö meidän jatkaa tutkimista ja katsoa, mitä muita villieläimiä voimme löytää? Ehdottomasti. Olen innoissani löytäessäni lisää piilotettuja aarteita luonnosta. Mennään hiljaa. Emme halua säikäyttää lintuja. Hyvä idea. Kärsivällisyys on avainasemassa villieläinten tarkkailussa. Odotan innolla, mitä näemme seuraavaksi. Oppitunti 2. Stressin lievityksen löytäminen. Kaipaisin ehdottomasti stressin lievitystä elämääni. Ymmärrän. Mitä rentoutumismenetelmiä olet harkinnut? Olen kuullut, että eteeriset öljyt voivat olla todella rauhoittavia. Niin ne ovat. Aromaterapia on loistava tapa rentoutua. Mistä voin ostaa niitä? Eteerisiä öljyjä löydät terveyskaupoista tai verkosta. Kuulostaa helpolta. Onko sinulla suosikkituoksuja? Rakastan laventelia, se on uskomattoman rauhoittava. Olen kuullut, että laventeli auttaa myös uneen. Kyllä. Se luo rauhallisen ympäristön rentoutumiseen. Entä muut stressin lievitysmenetelmät? Oletko koskaan kokeillut meditaatiota? Se voi olla erittäin tehokasta. Olen miettinyt asiaa, mutta en ole koskaan kunnolla sitoutunut. Kannattaa kokeilla. Jo muutama minuutti päivässä voi auttaa. Aion tutustua meditaatiosovelluksiin. Ne saattavat opastaa minua. Loistava idea. Monet sovellukset tarjoavat upeita ohjattuja sessioita.
Entä fyysiset aktiviteetit? Ovatko ne mielestäsi hyödyllisiä? Ehdottomasti. Liikunta on loistava tapa vähentää stressiä. Mitä teit mielelläsi? Rakastan joogaa. Se yhdistää liikkeen ja tietoisen läsnäolon. Olen aina halunnut kokeilla joogaa. Onko se vaikeaa? Ei ollenkaan. Tunteja on kaikille taitotasoille. Voisin liittyä alkeiskurssille. Se olisi loistava alku. Voit edetä omaan tahtiisi. Arvostan kaikkia näitä ehdotuksia. Ole hyvä. Muista asettaa itsestäsi huolehtiminen etusijalle. Varaan ehdottomasti aikaa rentoutumiselle aikataulussani. Siinäpä se henki. Ansaitset voida parhaalla mahdollisella tavalla. Kiitos kannustuksesta. Odotan innolla näiden vaihtoehtojen tutkimista. Oppitunti 3. Tehokas työpaikkaviestintä. Kun kommunikoit kollegoiden kanssa, selkeys on välttämätöntä. Olen samaa mieltä. Meidän on mukautettava viestintätyyliämme yleisömme mukaan. Juuri niin. Eri ihmiset reagoivat paremmin eri lähestymistapoihin. Kyllä. Jotkut suosivat suoraa tietoa, kun taas toiset arvostavat yksityiskohtaisempaa selitystä. Miten yleensä lähestyt sitä? Yritän ensin kartoittaa heidän mieltymyksensä. Se auttaa minua räätälöimään viestiäni. Se on fiksua. Oletko koskaan kohdannut haasteita kommunikoinnissa? Totta kai. Väärinkäsityksiä voi sattua, etenkin sähköposteissa. Tiedän, mitä tarkoitat. Äänensävy voidaan helposti tulkita väärin. Juuri niin. Lisään usein ystävällisen tervehdyksen luodakseni positiivisen sävyn. Se on loistava strategia. Entä kokousten aikana? Kannustan aina avoimeen keskusteluun. Se edistää yhteistyötä. Tykkään siitä. Jokaisen pitäisi voida jakaa ajatuksensa mukavasti. Kyllä. Se voi johtaa innovatiivisiin ideoihin ja ratkaisuihin. Oletko koskaan joutunut käymään vaikeaa keskustelua? Olen. On tärkeää pysyä rauhallisena ja kuunnella aktiivisesti. Kuunteleminen on avainasemassa. Se osoittaa kunnioitusta ja auttaa ratkaisemaan konflikteja. Ehdottomasti. Joskus ihmiset vain haluavat tulla kuulluiksi. Mitä teit, jos joku asettuu puolustuskannalle? Pyrin olemaan kärsivällinen ja löytämään yhteisen sävelen. Se on viisasta. Ratkaisuihin keskittyminen voi muuttaa keskustelun suunnan. Kyllä. Se ohjaa energian yhteistyöhön konfliktin sijaan. Arvostan näkemyksiäsi tästä aiheesta. Kiitos. Tehokas viestintä on elintärkeää kaikilla työpaikoilla. Muistakaamme nämä strategiat tämänpäiväisessä kokouksessamme. Oppitunti 4. Yhteiskunta ja oikeudenmukaisuus. Oletko huomannut, kuinka suosittua puolisotilaallinen muoti on viime aikoina ollut? Kyllä, se on aika silmiinpistävää. Se näyttää heijastavan tietynlaista tyylin kovuutta.
Todellakin. Se herättää kuitenkin kysymyksiä siitä, minkä viestin se lähettää. Niin on. Muoti voi joskus heijastaa yhteiskunnallisia ongelmia, kuten konflikteja. Konflikteista puheen ollen, luin, että oikeuslaitos on käyttäytynyt armottomammin kaikkea väkivaltaan liittyvää kauppaa vastaan. Tuo on mielenkiintoinen näkökohta. Se osoittaa, miten laki mukautuu yhteiskunnallisiin haasteisiin. Kyllä. Mutta ratkaiseeko tämä lähestymistapa todella käsillä olevat ongelmat? Se on keskustelun aihe. Jotkut väittävät, että ankarat toimenpiteet voivat johtaa suurempaan kaunaan. Ymmärrän tuon näkökulman. Tiukka valvonta voi aiheuttaa ihmisille vaikeuksia syrjäytyä. Juuri niin. On tärkeää tasapainottaa oikeudenmukaisuus ja myötätunto. Oikeudenmukainen lähestymistapa voisi johtaa parempiin yhteiskunnallisiin tuloksiin. Kyllä. Kuntoutus voi rangaistusten sijaan edistää muutosta. Mietin, miten nämä trendit vaikuttavat yleisön käsitykseen auktoriteeteista. Ne voivat luoda joko luottamusta tai epäluottamusta riippuen siitä, miten ihmiset kokevat heitä kohdeltavan. Luottamus on ratkaisevan tärkeää kansalaisten ja oikeuslaitoksen välisen terveen suhteen kannalta. Ehdottomasti. Ilman luottamusta yhteistyöstä tulee haastavaa. Joten miten voimme kannustaa positiivisempaan keskusteluun näistä asioista? Avoimet keskustelut ja yhteisön osallistaminen voivat kuroa umpeen kuilua. Yhteisöohjelmat voisivat auttaa ratkaisemaan taustalla olevia ongelmia. Kyllä. Ihmisten voimaannuttaminen koulutuksen ja resurssien avulla on elintärkeää. Vaikuttaa monimutkaiselta ongelmalta, johon ei ole helppoja ratkaisuja. Todellakin. Mutta monimutkaisuuden tunnustaminen on ensimmäinen askel kohti edistystä. Arvostan keskusteluamme. Se selkeyttää vaikeita aiheita. Tunnen samoin. Tällaiset keskustelut voivat innostaa harkittuun toimintaan. Jatkakaamme näiden kysymysten tutkimista yhdessä. Oppitunti 5. Tietoiset valinnat. Minun on niin helppoa avata sosiaalisen median sovelluksiani ajattelemattomasti. Ymmärrän. Niiden tarkistamisesta voi tulla tapa edes ajattelematta. Juuri niin. Mietin usein, onko olemassa parempaa tapaa käyttää aikaani. Oletko ajatellut asettaa tiettyjä aikoja sovellusten tarkistamiseen? Loistava idea. Se voisi auttaa minua olemaan tietoisempi. Kyllä. Aikatauluttamalla voit nauttia ajastasi verkossa menemättä kuitenkaan liian pitkälle. Voisin myös yrittää löytää vaihtoehtoisia aktiviteetteja sen ajan täyttämiseksi. Ehdottomasti. Kirjan lukeminen tai kävelylenkki voisi olla virkistävää. Rakastin ennen lukemista, mutta olen päässyt siitä eroon. Ei ole koskaan liian myöhäistä aloittaa alusta. Saatat löytää intohimosi uudelleen. Saatan aloittaa lyhyemmillä kirjoilla tai artikkeleilla, jotta pääsen helpommin alkuun. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Lyhyetkin lukemiset voivat olla erittäin tyydyttäviä. Entä sinä? Miten hallitset ruutuaikaasi? Asetan sovelluksilleni päivittäiset rajoitukset, jotta pysyn keskittyneenä. Tuo on fiksua. Pidätkö sitä tehokkaana? Kyllä. Se kannustaa minua osallistumaan muihin aktiviteetteihin.
Kaipaisin enemmän tasapainoa elämääni. Me kaikki voisimme. Tasapainon löytäminen on avain hyvinvointiin. Nautin ajatuksesta olla tietoisempi valinnoistani. Tietoinen läsnäolo voi johtaa täyteläisempiin kokemuksiin. Voisin ehkä aloittaa päiväkirjan, johon voisin kirjata tekemisiäni. Tuo on loistava idea. Se auttaa sinua pohtimaan, miten käytät aikaasi. Kokeilenpa. Kiitos kannustuksesta. Ole hyvä. Odotan innolla kuulevani edistymisestäsi. Kohti tietoisia valintoja ja täyteläisempiä päiviä edessä. Oppitunti 6. Kulinaarisia seikkailuja. Olen kokeillut monien kulttuurien perinneruokia. Kuulostaa mahtavalta seikkailulta. Mistä ruuasta pidit eniten? Sanoisin, että marokkolainen ruoka oli unohtumatonta. Olen aina halunnut kokeilla marokkolaista taginea. Millaista se oli? Se oli täyteläinen ja maukas, täydellisellä maustesekoituksella. Kuulostaa herkulliselta. Söitkö sitä kuskusin kanssa? Kyllä. Kuskus oli kuohkeaa ja sopi kauniisti muhennoksen kanssa. Voin melkein maistaa sen. Mitä muita perinneruokia olet kokeillut? Nautin myös aidosta italialaisesta pastasta pienessä kylässä. Mikään ei voita itse tehtyä pastaa. Oliko se niin hyvää kuin sanotaan? Se oli uskomatonta. Kastike oli niin raikasta ja eloisaa. Minun on pakko lisätä se kulinaariseen listaani. Sinun pitäisi. Entä sinä? Oletko kokeillut mitään perinteisiä ruokia viime aikoina? Maistoin hiljattain thaimaalaista katuruokaa. Se oli makujen purske. Rakastan thaimaalaista ruokaa. Oletko kokeillut mitään tulisia ruokia? Kyllä, minulla oli mausteinen vihreä karri, joka sai makunystyräni tanssimaan. Kuulostaa upealta. Nautin thaimaalaisen keittiön tulisuuden ja makeuden tasapainosta. Juuri niin. Se on ainutlaatuinen kulinaarinen kokemus. Oletko koskaan kokeillut tehdä mitään perinteisiä ruokia kotona? Yritin kerran tehdä sushia, mutta se oli aika sotkuinen puuha. Sushi voi olla hankalaa. Miten se onnistui? Sanotaanpa vaikka, että se näytti enemmän dekonstruoidulta rullalta. Onpa hulvatonta. Ainakin sinulla oli hauskaa sitä tehdessäsi. Todellakin. Ruuanlaiton pitäisi aina olla seikkailu, vaikka se olisikin sotkuista. Olen samaa mieltä. Prosessi on aivan yhtä tärkeä kuin lopputulos. Lisäksi se antaa meille upeita tarinoita jaettavaksi. Tarinoista puheen ollen, meidän pitäisi kokeilla jonkin perinteisen ruuan valmistamista yhdessä. Kuulostaa loistavalta idealta. Minkä keittiön meidän pitäisi valita? Entä kreikkalainen moussaka? Olen aina halunnut tehdä moussakaa. Täydellinen valinta. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan tuohon kulinaariseen seikkailuun. Suunnitellaan se pian. Odotan innolla, miten siinä käy. Oppitunti 7. Perhehetkien vaaliminen. Yritän viettää aikaa isoiseni kanssa niin paljon kuin mahdollista.
Se on ihanaa. Isovanhemmilla on usein niin paljon tarinoita jaettavana. Kyllä. Käyn joskus kävelyllä hänen kanssaan puistossa. Kuulostaa ihanalta. Yhdessä kävely luo varmasti mukavan siteen. Niin on. Autan häntä kävelemään, kun hänellä on vaikeuksia. Se on sinulta todella ystävällistä. Se osoittaa, kuinka paljon välität. Nautin kuunnella hänen tarinoitaan kävellessämme. Isovanhemmilla on ainutlaatuinen näkökulma elämään, eikö niin? Ehdottomasti. Hänen kokemuksensa ovat kiehtovia ja usein humoristisia. Voin kuvitella. Huumori on loistava tapa luoda yhteyksiä sukupolvien välillä. Hänellä on aina hauska tarina nuoruudestaan. Nuo tarinat voivat opettaa meillekin arvokkaita asioita. Kyllä. Opin niin paljon hänen kokemuksistaan. On tärkeää vaalia noita yhteisiä hetkiä. Olen samaa mieltä. Kumpa voisin viettää hänen kanssaan vielä enemmän aikaa. Ehkäpä voisitte suunnitella yhdessä erityisiä retkiä. Loistava idea. Ehkä piknik tai museokäynti. Kyllä. Uudet kokemukset voivat luoda kestäviä muistoja. Ehdotan sitä hänelle ehdottomasti. Olen varma, että hän arvostaisi huomaavaisuutta. On mukava tietää, että voin olla hänen tukenaan. Ehdottomasti. Perheen tuki on korvaamatonta missä iässä tahansa. Toivon, että voimme jatkaa muistojen luomista hänen kanssaan tulevina vuosina. Se on kaunis tavoite. Vaali jokaista hetkeä. Kiitos. Muistan priorisoida perheen kanssa vietettyä aikaa. Oppitunti 8. Tehokas projektinhallinta. Tämän projektin hallintatyökalun käyttö on auttanut valtavasti. Ehdottomasti. Se on helpottanut tehtävien delegointia ja edistymisen seuraamista. Arvostan sitä, miten järjestelmälliseltä kaikki tuntuu nyt. Kyllä. Se antaa kaikille mahdollisuuden nähdä vastuunsa selkeästi. Oletko huomannut, kuinka paljon tehokkaammiksi kokouksemme ovat tulleet? Todellakin. Käytämme vähemmän aikaa keskustelemalla siitä, kuka tekee mitäkin. Tuo on hyvä pointti. Voimme keskittyä ongelmien ratkaisemiseen. Juuri niin. Se kannustaa tuottavampaan ilmapiiriin. Pidän myös siitä, miten voimme asettaa määräaikoja ja muistutuksia. Kyllä. Se pitää kaikki vastuullisina ja aikataulussa. Mitä ominaisuuksia pidät hyödyllisimpinä? Rakastan yhteistyötyökaluja. Niiden avulla palautteen jakaminen on helppoa. Kommenttiosiot ovat pelastus. Niin ne todellakin ovat. Se vähentää loputtomien sähköpostiketjujen tarvetta. Muistan ajan, jolloin luotimme pelkästään sähköposteihin. Se oli kaoottista. Nyt kaikki on yhdessä paikassa. Tunnen oloni vähemmän stressaantuneeksi tietäessäni, että voin tarkistaa edistymiseni milloin tahansa. Se on valtava etu. Se antaa selkeän yleiskuvan projektista. Onko joukkue mielestäsi nyt motivoituneempi? Ehdottomasti. He näkevät panosteensa vaikuttavan.
On palkitsevaa nähdä yhteinen edistymisemme. Kyllä. Pienten voittojen juhliminen kohottaa mielialaa. Olen innoissani nähdessäni, miten voimme parantaa vielä enemmän. Minä myös. Jatkuva parantaminen on avain menestykseen. Jatketaan uusien ominaisuuksien tutkimista työnkulkumme parantamiseksi. Ehdottomasti. Aina on jotain uutta opittavaa. Arvostan sitä, miten teknologia voi yksinkertaistaa työtämme. Oppitunti 9. Oikean lemmikin valitseminen. Lemmikkeinä voi pitää monenlaisia eläimiä. Kyllä, se on kiehtovaa. Mitä mielestäsi on yleisimmät lemmikit? Sanoisin, että koirat ja kissat ovat monille ihmisille listan kärjessä. Ehdottomasti. Ne ovat rakkaita kumppaneita syystä. Koirat tunnetaan uskollisuudestaan ja energiastaan. Kyllä. Heistä tulee hyviä ystäviä ja he voivat olla melko leikkisiä. Ja kissat ovat usein itsenäisempiä. Se on totta. Ne voivat olla vähemmän huoltoa vaativia kuin koirat. Oletko koskaan harkinnut lemmikin hankkimista? Olen ajatellut sitä. Haluaisin kovasti koiran, mutta matkustan usein. Se voi olla haaste. Koirat tarvitsevat paljon huomiota. Kyllä. Voisin harkita kissaa mieluummin. Ne ovat sopeutumiskykyisempiä. Kissat osaavat pitää itsensä viihdytettyinä melko hyvin. Juuri niin. Lisäksi ne voivat olla hyvin hellyydenkipeitä, kun ne niin haluavat. Entä muut eläimet? Oletko koskaan ajatellut hankkivasi jotain epätavallista? Olen ajatellut hankkia kanin. Ne ovat suloisia ja pehmeitä. Kanit voivat olla mahtavia lemmikkejä. Niillä on ainutlaatuiset persoonallisuudet. Kyllä. Tykkään siitä, miten ne hyppivät ympäriinsä. Olen kuullut, että marsut ovat myös suosittuja. Ne ovat. Ne ovat sosiaalisia olentoja ja nauttivat seurasta. Mitä mieltä olet matelioista lemmikkeinä? Ne voivat olla kiehtovia, mutta ne vaativat erityistä huolenpitoa. Se on totta. Kaikki eivät ole valmiita lemmikkikäärmeen tai liskon ottamiseen. Juuri niin. Tutkimukset ovat ratkaisevan tärkeitä ennen lemmikin hankkimista. Lemmikit voivat tuoda paljon iloa, mutta niihin liittyy myös vastuuta. Kyllä. On tärkeää varmistaa, että voit tarjota oikeanlaisen ympäristön. Ihailen ihmisiä, jotka adoptoivat lemmikkejä eläinsuojeluyhdistyksistä. Minä myös. Se antaa eläimille toisen mahdollisuuden elämään. Ehkä jonain päivänä adoptoin koiran löytöeläintalolta. Se olisi ihanaa. Antaisit rakastavan kodin sitä tarvitsevalle lemmikille. Odotan innolla sitä päivää. Lemmikit todella rikastuttavat elämäämme. Oppitunti 10. Unelmien tavoittelu. Oletko kuullut nuoresta naisesta, joka lähti suureen maailmaan? Kyllä. Hän pärjäsi todella hyvin. Se on varsin inspiroivaa. Ihailen hänen päättäväisyyttään. Hän suoriutui aina parhaalla mahdollisella tavalla. Ehdottomasti. Unelmiensa tavoittelu vaatii paljon rohkeutta.
Mietin, mikä motivoi häntä jatkamaan. Uskon, että hänen intohimonsa käsityötään kohtaan vauhditti hänen matkaansa. Se on järkevää. Intohimo voi olla voimakas motivaattori. Kyllä. Se auttaa meitä voittamaan esteet ja pysymään keskittyneinä. Luitko joistakin hänen kohtaamistaan haasteista? Niinpä. Hän kohtasi vastoinkäymisiä, mutta ei koskaan antanut niiden määritellä itseään. Se on todella arvokas oppitunti. Sinnikkyys on avain menestykseen. Todellakin. Se muistuttaa meitä siitä, että epäonnistuminen on usein askelma eteenpäin. Arvostan sitä, miten hän tarttui jokaiseen tilaisuuteen. Kyllä. Hän oli aktiivinen etsiessään kokemuksia kasvun tueksi. Haluaisin kuulla lisää hänen esityksistä. Hän sai ylistäviä arvosteluja. Ihmiset olivat lumoutuneita hänen lahjakkuudestaan. Kuinka mahtavaa! Tuollaisen tunnustuksen täytyy tuntua palkitsevalta. Niin todellakin. Se antaa tunnustusta kaikesta hänen tekemästään kovasta työstä. Kumpa minulla olisi hänen itseluottamustaan omien intohimojeni tavoitteluun? Kyllä sinä pystyt. Muista, että itseluottamus kasvaa harjoittelun ja kokemuksen myötä. Olet oikeassa. Ehkä minun pitäisi aloittaa pienestä ja rakentaa tietä ylöspäin. Se on loistava strategia. Jokainen pieni askel on tärkeä tavoitteidesi saavuttamiseksi. Otan neuvosi sydämelleni. En malta odottaa, että näen sinun loistavan omalla matkallasi. Nyt seurataan unelmiamme, aivan kuten hänkin. Oppitunti 11. Uusien makujen löytäminen. Löysin juuri uuden sitrushedelmän. Siitä saattaa tulla uusi suosikkini. Kuulostaa kiehtovalta. Minkä tyyppinen sitrushedelmä se on? Sitä kutsutaan veriappelsiiniksi. Väri on silmiinpistävä. Olen nähnyt noita. Miltä ne maistuvat tavallisiin appelsiineihin verrattuna? Ne ovat makeampia ja niissä on vivahdevadelmaa. Kuulostaa herkulliselta. Aion ehdottomasti kokeilla. Et tule katumaan sitä. Ne sopivat täydellisesti salaatteihin tai jälkiruokiin. Voin kuvitella. Sitrus tuo niin paljon kirkkautta ruokiin. Oi, katso tätä. Se on pomelo. Pomelo. En ole koskaan maistanut sellaista. Millainen se on? Se on sitrushedelmistä suurin ja sillä on mieto, makea maku. Kiehtovaa. Minun täytyy lisätä se ostoslistalleni. Sinun pitäisi. Se on aika virkistävää, varsinkin kesällä. Rakastan uusien hedelmien löytämistä. Se pitää ateriat jännittävinä. Juuri niin. Jokaisella hedelmällä on oma ainutlaatuinen tarinansa ja makuprofiilinsa. Ja niiden kanssa kokeilemalla voi syntyä herkullisia luomuksia. Oletko koskaan tehnyt hedelmäsalaattia eri lajikkeista? Olen. Se on värikäs ja maukas tapa nauttia hedelmistä. Minun pitäisi kokeilla tuota. Kuulostaa hauskalta aktiviteetilta. Niin on. Lisäksi voit olla luova kastikkeiden ja täytteiden kanssa. Mitä yleensä lisäät hedelmäsalaattiisi?
Loraus hunajaa ja puristuslimettiä korostavat makua todella paljon. Kuulostaa ihanalta. Muistan kokeilla tuota. Tulet rakastamaan sitä. Tuoreet hedelmät ansaitsevat hieman enemmän hellyyttä. Olen innoissani kokeilemaan kaikkia näitä sitrushedelmiä. Minä myös. Tehdään yhdessä pian suunnitelma hedelmäruuan valmistamiseksi. Kuulostaa ihanalta idealta. Odotan innolla, että pääsen maistamaan luomuksiamme. Oppitunti 12. Matkaseikkailut. Matkasi kuulostaa upealta. Aloitin Lontoossa. Se on upea kaupunki aloittaa matkasi. Mistä pidit eniten? Rakastin historiallisten paikkojen, erityisesti Lontoon Towerin, tutkimista. Historia siellä on kiehtovaa. Näitkö kruunun jalokivet? Kyllä. Ne olivat henkeä salpaavan kauniita. Lontoon jälkeen matkustin Pariisin läpi. Pariisi on niin romanttinen kaupunki. Oletko käynyt Eiffeltornissa? Niin teinkin. Huipulle kiipeäminen oli unohtumaton kokemus. Näkymän on täytynyt olla upea. Niin todellakin. Sitten jatkoin matkaani Roomaan. Ah, Rooma. Ruoka on varmasti ollut uskomatonta. Se oli ihanaa. Söin elämäni parasta pastaa. Voin vain kuvitella. Kävitkö Kolosseumilla? Ehdottomasti. Sen sisällä seisominen tuntui kuin olisi astunut ajassa taaksepäin. Se on yksi unelmistani. Oletko osallistunut retkille? Kyllä, osallistuin opastetulle kierrokselle, joka herätti historian eloon. Nuo matkat tarjoavat usein niin mielenkiintoisia oivalluksia. Rooman jälkeen suuntasin Barcelonaan. Barcelona on eloisa. Näitkö Gaudin arkkitehtuuria? Kyllä. Sagrada Familia oli henkeä salpaava. Se on niin ainutlaatuinen mestariteos. Oletko kokeillut paikallisia ruokia? Nautin tapaksia joka ilta. Ne olivat herkullisia. Tapas on täydellinen tapa kokea erilaisia makuja. Jokainen kaupunki tarjosi jotain ainutlaatuista, mikä teki matkasta unohtumattoman. Kuulostaa kokonaisvaltaiselta seikkailulta. Kuulisin mielelläni lisää matkoistasi. Minulla on paljon tarinoita. Ehkä voisimme suunnitella yhdessä matkakertomuksen. Kuulostaa loistavalta idealta. Kokemustemme jakaminen voisi inspiroida muita. Oppitunti 13. Luonnon ja kunnon tasapainottaminen. Nautin luonnossa olemisesta, se on niin virkistävää. Se on mukavaa. Tykkään käydä kuntosalilla ja treenata. Kuntosali on mahtava, mutta tunnetko koskaan tarvetta olla ulkona? Ehdottomasti. Yritän tasapainotella molempien välillä. Luonto nuortuu. Huomaan, että ulkona oleminen parantaa mielialaani huomattavasti. Olen samaa mieltä. Raikkaassa ilmassa ja auringonpaisteessa on jotain rauhoittavaa. Mistä ulkoiluaktiviteeteista nautit? Rakastan patikointia.
Se yhdistää liikunnan kauniisiin maisemiin. Patikointi on fantastista. Oletko tutustunut paikallisiin polkuihin? Kyllä, löysin viime viikonloppuna upean polun. Näkymät olivat upeat. Kuulostaa mahtavalta. Liityn mielelläni seuraasi ensi kerralla. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa olla yhteydessä luontoon. Tykkään myös pyöräillä puistossa. Se on hauska treeni. Pyöräily on jännittävää. Lisäksi sen avulla pääset kattamaan pidempiä matkoja. Juuri niin. Minä otan usein pyöräni mukaan jokea pitkin. Kuulostaa ihastuttavalta. Joen täytyy täydentää maisemaa. Niin on. Rakastan katsella sorsien uintia pyöräillessäni. Kuinka viehättävää. Luonnolla on tapana tehdä treenaamisesta nautinnollista. Pidätkö enemmän sisä- vai ulkotreeneistä? Tykkään treenata ulkona mieluummin, kun on hyvä sää. Sama täällä. Ulkona treenaamisessa on jotain virkistävää. Lisäksi se voi olla loistava tapa tavata uusia ihmisiä. Olen tavannut poluilla monia kuntoilun harrastajia. Se on mahtavaa. Se luo yhteisöllisyyden tunnetta. Ehkä meidän pitäisi järjestää ryhmäretki pian. Tuo on loistava idea. Olisi hauskaa jakaa kokemus. Suunnitellaan se yhdessä. Luonto ja kuntoilu yhdessä ovat täydellinen parivaljakko.